Ja siihen aikaan mä tykkäsin käydä vähän viihteellä, eli ryypyllä. Ja mitä siitä tulee sitten? Taksit, omat juomat. Baari oli kallista, että baari ei varmaan alle saa 50 selvinnyt. 230 € vaikka viikossa. Sekö kertaa 4, se on jo 920 €. Vitsi, kun mä hokasin tämän, niin mä tajusin asunto, auto, ryyppääminen. Mä kävin näiden takia joudun käymään töissä. No mitä mä sitten aloin tekemään? Mä rupesin vähän niinku työstämään näitä kaikkia yhtä aikaa. Ensimmäisenä varmaan oli tää ryypyttelyhomma. Rupesin sitä vähentämään. Sehän ei ole tosi, se oli tosi vaikeeta. Oikein täris välillä, niin oli pakko lähteä perjantaisesti sitten vaan juoksemaan ja hölkkäämään ja vaan jotain, että saa energian kulumaan, kun oli niin pahat vierotusoireet, että pakko päästä baariin.